Niin se alkaa tästä. Mitä sä oikein teet, Indi? Tämä on Manhattan-projektiin verrattava juttu. Tässä manipuloidaan aidon raitapurppulan, Purple Stripein tuota kukintoa. Tarkoittaa sitä, että tästä kukinnosta poistetaan nitusilmut, jotta nämä kukinnot, kukkavarret tai tämmöiset nämä flowering structuresit, oikeat kukintoaiheet pääsevät täältä esille. Ja nämä poistetaan täältä pikkuhiljaa. Purple Stripeissa ja raitapurppurassa on todella tiukalla. Ja tämä on niin ehkä vähän, no en nyt sano kirurgiaan verrattavaa toimenpidettä, siis ihmisaivoja ei tällä tavalla ronkita, että menee muutama miljoona aivosolua. Tässähän on varaa siihen, että näitä voi tuhoutua, näitä kukkia, koska näitä on todella paljon. Tämä helpottaa sitten, kun näistä saadaan tarpeeksi monta pois, niin täällä on sitten niin tilaa operoida. Mutta aina sieltä tulee joku kukka varsin mukana. Eikä se aloitetaan tällä tavalla ja tätäkin pitää hellävaraisesti. Mennään katsomaan. Tässä on tuossa muutama päivä sitten. Katsotaan, kuvataan lähempää tätä. Tässä on samaa lajiketta suomalaista, Suomessa kasvanutta raitapurppulaa, Purple Stripe. Ja tästä on poistettu suurin osa näistä itusilmuista. Ja nämä kukinnot on selvästi vahvistunut ja tuo varsi on lähtenyt kasvamaan. Se nähdään tässä raitapurppuran osalta näin. Sitten jos mennään katsomaan tuota, niin tässä on myöskin perjantaina käsitelty ja manipuloitu. Tuolta päin voidaan kuvata ihan lupavan näköistä. Lilat on nämä kukinnot tuota, niin tämä on siperialainen. Tämä on tuottanut Amerikassa tuota ja ehkä muuallakin jo ihan oikeita pieniä siemeniä, niin nämä on huomattavasti niin vahvistuneita nyt, että nämä oli aivan onnettomia sille, että eihän nämä raukat jää eloon, mutta kyllä ne on vaan jäänyt eloon. Tämä näyttää hirveän lupaavalta. Tämä on kyllä tämä lohjennut tosta, mutta kyllä siellä riittää energiavirtaa. Sitten tässä on vähän parempia tapauksia. Sitten myöskin samaa lajiketta. Ja tässä nähdään vielä silleen veikeästi, että kukinnosta on lähtenyt kasvamaan vielä yksi tämmöinen kukkavarsi. Tämä oli harjoituskappale. No tässä ei niin paljon näitä kukintoja ollutkaan, mutta kuitenkin tää on vähän paremmin. Ja sitten täällä on, tässä on siis siperialainen koda. Tää on kodaverin varsi. Siitä on poistettu nyt. Epäilen kyllä, että kodaveri ja toi siperialainen voi olla ihan sama muunnelma, tai sitten ei. En ole ihan varma, mikä tää kodaveri, se on Virossa kasvava kanta, mutta nämä on ihan tämmösiä elinkelpoisia. Mutta suurimman toiveet asetan kyllä itse tähän Purple Stripeen, niitä mä alan sitten vähän käsittelemään vielä lisää. Ja tässä on sitten Unikaatin, tämä penkki oli niinku Adukit alun perin koodin nimellään. Tässä on sitten niinku lasipurppuran Glazed Purple Stripein kukinto, siellä on itusilmoja. Tämä on vähän parempi tapaus kuin tuo, helpommin käsiteltävä tapaus kuin tuo varsinainen Purple Stripe. Näyttää ainakin siltä, että tässä lähipäivinä, tänä iltana tai huomenna sitten käsittelee. Ja kokeillaan sitten vielä. No okei, siinä on tämä sitten on Ducatin täysin auennut kukinto. Siellä on komeita itusilmoja. Tätä ei käsitellä, vaan tästä lähdetään sitten lisäämään tuota Ducatia. Saadaan oikein. Tänä vuonna, niin no, tämä on koepenkki toisaalta, tähän on laitettu vaikka mitä. Siinä nähdään, miten valtavan iso tämä Rocambolen iso venäläisen itusilmu on. Sehän on nyrkin kokoinen. Ja tässä on niin sitten poistettu vielä niin yhdestä isosta venäläisestä kukinnosta niin itusilmu. Sen enemmän vielä tavaraa, niin nämä on vaan kärsivällisesti poistettava täältä nämä itusilmut ja annettava tolle kukalle sitten mahdollisuus. Tähän tarvii vielä niin todella paljon aurinkoisia päiviä, oikeita pölyttäjiä.
Ja sitten myöskin pikkusen, en sano tuuria, mutta voi olla, että tämä ei ole edes sellainen raitapurppura, mikä tuottaa niitä, mutta jos kaikki menee putkeen, niin voi olla muutama kypsä siemen, jota lähdetään sitten kylmäkäsittelemään ja muuta. Kyllä ne sieltä lähtee. Tässä menee vaan näitä kukkia sitten, mutta niitä on kyllä täällä ihan tarpeeksi, että tää vaatii vähän niin kuin vakaata kättä, ei saa olla kyllä niin kuin minkäänlaisia itse aiheutettuja vapinatiloja, ja joillakinhan kädet tärisee muutenkin. Tää vaan vaatii aikaa, mutta kun tähän pääsee tuota kiinni tähän hommaan, niin kyllä se sitten lähtee. Ja rajasthan, niin kuin tuolla peräpohjalla sanotaan, että pitää rajasthan ottaa ja silleen kärsivällisiä, niin sitten jossakin vaiheessa hoksaa, että näitä lähtee sitten oikein reilusti sieltä. Kärsivällisyyttä, se on kaiken A ja O tässä. Ja jos ei tänä vuonna onnistu tämä Manhattan-projekti, niin sitten ensi vuonna.